miksi mun pitää miettiä tätä? Mä olin silloin 9 ja Teevert oli 6. Kai me suunnilleen ton näköisiä oltiin. Toinen ei saa kuolla ennen toista. Eikä jättää toista pulaa. Muuten joutuu maksamaan miljoonan tai enemmän. Koko elämänsä ajan. Oot sä saatana mennyt aikuiseen mun kirjeen? Oliko vähän kauan? Tää on nyt vähän paskatikki. Nää on mun lapsia. No kummankos luona te haluatte asua?